sitähän arvuuteltiin, että mistä tässä turnauksessa pelataan. Niin, just sitä pokaali julkistettiin nyt median edessä ja sehän oli huomattavan komea. Ja ilmeisesti mitalitkin oikein jaetaan ja oli myöskin juttua siitä, että rahallinen palkinto on luvassa myöskin turnauksen voitosta, eli rahaakin on luvassa ja sitten tiedä miten ne jaetaan, koska eihän noi ei tarvitse. Tähtimiehet, niin eihän ne pelaa sen takia, että saatiin bonari, että todennäköisesti hyvän tekeväisyyteen menee sitten. World Cupissahan kävi aikoinaan taannoin, kun pelattiin, niin siellähän jaettiin kanssa rahapalkintoja, niin että väärin muista, niin siellä oli ensin Jääkiekkoliiton porukat ilmoitellut vähän niin kuin eri tilejä sinne, että minne ne rahat, mitä siitä saadaan menee. Ja muistaakseni jonkinlainen media- lehdistökohu Suomessa siitä nousi, että mihin nämä palkkiorahat ja kun ne pelaajat, jotka tekee isolla fyrkalla jo duunia ammatikseen, niin hän ei niitä suolarahoja tarvitse. Niin mä uskoisin, että hyvän tekeväisyyteen menee sitten se potti, mikä sieltä jaetaan, kun tämä on NHL ja NHL-pelaajayhdistyksen turnaus. Niin mun mielestä painetaan ne sen naisten maajoukkoissa, kun eikö ne narissu niistä palkoista? No se voi olla, että sekin. Nehän antoi kerran nämä. No mutta se on ihan hyvä. Pelataanko siellä muuten 5 minsaa ja sitten pilkuille vai miten se menee? Nyt on pakko sanoa, että mä en tiedä tuon turnauksen niin kuin systeemiä tasatilanteessa. Nyt on pakko sanoa nostaa niin kuin mä voin, että jos matsi alkaa 3 työllä ja se menee jatkoeriin, niin se voi olla, että me katsellaan vielä seuraavaa iltana. En tiedä, voisi kuvitella, että alkusarjan peleissä niin ainakaan ei pelata jatkoeräsysteemit. Nyt on pakko sanoa, että tämä tulee ihan mututuntumalta, koska mäkään en tiedä, mutta niin kuin sanoit, tuossa on tiukka turnausformaatti, niin mä luulen, että se voi olla se NHL, ihan normaali runkosarjaprotokolla, että jatkoaika 5 minuuttia ja voittomaalikilpailu. Se on se katsojalle mielenkiintoisen. On se, ja kun tuossa kuitenkin pelataan niin kuin pisteistä sarjaan, eli periaatteessa voitosta 2 pistettä tasurista. Vai onko tuommoinen jääkiekkoasiantuntija sitä mieltä, että pitäisi aina pelaa niin kuin matsi loppuun? Tykkäät sä näistä rankkareista? Kyllä mä tykkään tämmöisessä niin kuin runkosarjamuotoisessa hommassa. En mä näe, että mitään syytä, ethän sä voi pelata. Ja mun mielestä toi niin kuin NHL:n pistelaskusysteemi on pirun hyvä. Siellä pelataan aina voitosta. Eli voitto on aina 2 pistettä. Tulee se sitten varsinaisella peliajalla, tulee se jatkoajalla tai tulee se rankkareiden jälkeen. Se on aina 2 pisteen arvoinen voitto. Voitto on voitto. Tasurista saat sen 1 pisteen. Mun mielestä on aika selkeä järjestelmä, että kirjataan ihan kaikkiin tilastoihin. Maalivahtitilastot on paljon helpompia, koska ei ole muuta kuin voittoja tai tappioita. Niin se on mun mielestä paljon selkeämpi, että mä tykkäisin, että Suomessakin olisi toi sama systeemi. Ei voitosta 3, vaan niin kuin, että voitto on aina 2 pisteen arvoinen. Ja mä lähtisin siitä vielä, mikä ärsyttää näin niin kuin pelaajana, tämmöisenä veikkaajana, niin että sitä maalivahtia ei saisi ottaa enää veksi, jos on 3 maalia tappiolla. se on hyvä pointti, koska mä ymmärrän tuon sun kannan ja mä ymmärrän sun pointin tuohon, koska se on... Muistatko tämmöisen kuin Esko Killeri Saasteet aikanaan Lukossa, kun sehän kehitti sinne, että otetaan tokan erän puolesvälis maalivahtiin veksi, jos ollaan 2 maalia tappiolla. Rane, mä en ole niin vanha kuin sinä. Ai niin. Tämä on minkä ikäinen. All right, hei kiitos Jantta sulle käynnistä ja sulla tulee nyt vähän valvomista ja silleen, miten sä valmistaudut pienpanimo-oluilla ilmeisesti? Pienpanimo-oluilla, mikä sen parempaa kuin kisastudiossa vähän Mikä sun suosikki pienpanimo-olut on? Vai meneekö kaikki? No kyllä mulla menee kaikki ja sieltä on löytynyt myöskin pienpanimo niin kuin muita tuotteita, koska en juo pelkästään olutta, vaan esimerkiksi siellä on ollut hyviä long drink juomia myöskin tarjolla tässä viime aikoina. Eli mun mielestä kattaus ja valikoima sortimentti on ollut niin sanotusti laaja ja mun ilahduttaa niin kuin se, että se leveys, mitä on tullut nyt tarjolle vähän joka paikkaan, että sieltä löytyy paljon valmistajia, paljon panimoita ja valikoima on laaja, niin siitä mä tykkään, koska on kiva vaihdella vähän merkkejä, vaihdella makuja ja etsiä sieltä erilaisia tuulahduksia. Mitä sä oot mieltä tuommoisista alkoholittomista oluista? Ei toi riitti. Mun mielestä alkoholiton olut on vähän sama kuin kasvissyöjät ostaa jotain
jauhelijan näköistä tofua. No mun mielestä mä oon verrannut sitä, että jos sä meet hampurilaisravintolaan ja tilaat salaatin. Joo, tää on vähän sama juttu. Hei, mut kiitos ja hyviä pelejä. Kiitos. Mennään. Oli nastaa. Kiitos.